Moi kaikille ja torstaina, tänä torstaina se on sitten tuossa 23. päivä 4. ilta kuudelta eli 8, kello 18. Tossa, niin Sports and News Finlandilla on tuolla D-Live-kanavalla on aiheena jääkiekko ja siinä on, keskustellaan jääkiekkokaukalon koosta. Varsinkin nyt on sitten tää jokerit kavensi kaukalo kokoansa muun muassa 28 metriin. Se sitten ja sitten kansainvälisen jääkiekkoliiton tekemät muutokset MM-kisoihin ja olympiakisoihin. Tai NHL kaukalo ja KHL:ssäkin sen voi ottaa myös käyttöön jos haluaa ja muun muassa tämmöisistä aiheista käydään tuossa torstaina. Ja myös vieras on mukana lähetyksessä. Ja lähetyksessä nyt vain D-livessä. Ja sinne laitan tähän videon alle sitten ne linkit. Myöskin tuosta löytyy tästä videon alta sitten löytyy nuo linkit, että mistä löytyy. Kiitoksia.